kuunnella, niin show. Muodissa eli vaan Shavano Rashomu. No niin, ekspositiota. Kuulokaa Shushana. Ashin de kaisho. Suru no shirudo. Oasa no deshin. Bo. Samurai no. Boruto na nade. Aha. Inikuso. Uru wo kurusu ka. Wata no kutsu anata de. Ishikomori seri no serenakai. O. Nashu ti da ne. Serena. Koisho. Joo. Pahus näitä krapula-aamuja. Kappas. En olekaan kuollut. Tai tänään olla kuollut. Noi silmät ei välttämättä ihan normaaleja. On nää kyllä nopeita. Jaha, täällä on ollut jo bileet. Jollakin on grillipileet täällä. Jaha. Iro yokudoso. Sana sana. No kaisho barato. Nobu ina orikozo. Arai madoko. Soku. Sono leina akaide. Passi no kruchu so. Wata koroisho no kaibama. Dei no kasuka. Upoda sukasu. Upo no. Näin juuri. Nää puma tappelu. Äysh. Shanna. Keisarin miehiä todennäköisesti. Tämmönen tutoriaali. Ja vapautuksen. Ilmeisesti. Teni kaiva. Tarabu meni aina. Moriseli no imune. Todo ini de villagi faru no rashu. Wari to ini gado al daishu ini wano. Teni no wari. Soro ga do tera no ka. Kiri, odanai ko. Haa. Totta kai.
Supaklaani. Wataa kakurigasho. Deniini furuga. Bo nie saradoishi. Watakatashi korotsuba meini kara no. Aza. Rashomo koroku wataemo. Kakurega mo ini kaso village. Wai no moreseli atama ura de ko. Bo gado da wari. Donoko upoda watai revina no. Atani masu ko. Witanezo. Karakai shinai de. Asiku niema. Surado den yashoke monode ka. Anteli. Watafuru gazo. Aso. Basado fubanoka. Okei, nää on kaikki kirjoittuja. Nieno. Deni otsu afukto. Niiviä maduaso. Saruta koshuko deni fubano saka. Some via wata. Ah, niigano. Wata, ini no kakuna, derisho. So, foba no sakata. Kirous edistyy. Okei, okay, mitä tapahtuu, jos se menee pitkälle? Taimio no kasa. Soros. Melkein jään kiinni.
kukaan ei ikinä katso ylöspäin. Nyt mä aloitan täältä sitten uudestaan. Ei ollut kivaa. Joo, kannattaa mennä vähän hiljaisemmin. Se ei ihan nollautunut se prosessi, vaan tätä voi niinku jatkaa periaatteessa siitä, mihin pääsi. Se jäi henki. Palata samaa tietä.
vesistä. Tämä on. Okei, tuli vähän vahinkoa tuosta pitkymisestä. B-luoka. Soul Spirit Demon. Okei. Okei. Keräilytehtävä taas. Näki toi ampuja tuota. Näin vaikka on. Okei, Dark Flame on tossa. Mikä iso toi on? Pitkään toi pysyy toi savu kyllä.
Sumussa, niin ne ei silti niinku... Tosti silmät ja kormat päässä. Okei, tuolla on taas tommonen heittäjä. Hyvin ärsyttävä sellainen. Tuo tuntui vähän randomilta, mutta varmaan... Ensimmäiselle ampujalle vangiksi. Mä en jo tästä nähnyt sitä, niin... Kattelee just tota sisäpihaa.
huonot sekä tuon kanssa. Aika nopeasti pieleen. Miten se dashi käy? Aloitetaan täältä taas. Tuo menee tosi nopeasti pieleen tässä pelissä.
Aseita näillä. Meni nurkan ympäri.
nätisti mennyt, mutta meni kuitenkin. Doshitukka. Watako intro de isho. Oh, what's in it? Sos. Tos. Ha. Ah.